kuulijat. Käydään tässä aamukatsauslivessä aamukatsausta läpi. Aamukatsaus on tänään hieman lyhyt, niin sitten puhun sen lisäksi. Hieman annan kirjan vinkin, koska tänään on tällainen pilvinen päivä. Plus oletan, että monet teistä onnekkaista ovat edelleen lomalla ja teillä on paljon aikaa fokusoitua esim. Kirjallisuuteen. Käydään ensiksi kuitenkin ihan nopea aamukatsaus läpi. Tänään tosiaan mukana kaksi yhtiötä, Elisa, josta on ennakkotuloskommentit. Elisa tulee kans Q2-tulos perjantaina ulos. Ei hirveän isoja odotuksia siltä suunnalta. Elisa on suhteellisen helposti ennustettava yhtiö johtuen liiketoiminnan vakaudesta. Käykää lukea aamukatsauksesta tätä yksityiskohtaisemmat kommentit. Se on kuin maalikuivuus seinällä. Sen lisäksi Finnair tuli tässä liikennedataa ennätyskuukausi kesäkuussa. Tämä on sijoittajan viestinnän kannalta ihaltavaa, että Finnair kasaa näin joka kuukausi, koska sitten on helpompi ennakoida sitä tulosta. Mutta siitä kanssa tarkempi data sitten aamukatsauksessa. Sen lisäksi kommentti koroista. Viime viikolla nähtiin oikein myyntiaalto tuolla velkakirjamarkkinalla, jonka takia korot nousivat. Eli siis kuten puhuttiin aiemmin sijoituskoulussa, mistä löytyy koroisteksti, niin kun sijoittajat myy velkakirjoja, se tarkoittaa, että ne on niin houkuttelevia ja sitten niiden korko siis nousee. Hieman tällainen epäintuitiivinen mekanismi noin alkuun, kun miettii, mutta täysin looginen, kun mietitte vähän mutkan takia asiaa. Anyway, nyt korot laskee eilen pitkästä aikaa, tai noin ekan kerran reilun viikkoon siinä käännettä. Sijoittajan kannalta tärkeää seurata korkoja siinä mielessä, että ne on pidetään riskittöminä sijoituskohteena. Eli jos korot nousisi ihan hirveästi, niin siinä vaiheessa nämä osakkeet, jotka taas on todella riskisiä, niin näyttää hieman epähoukuttelevimmilta, mutta katsotaan, miten tuolla jatkuu. Sitten haluan ihan tähän päivään nostaa, tätä on muun muassa meidän pääanalyytikko Sauli Vileen hehkuttanut, enkä malta olla itsekään hehkuttamatta, sillä sängyn vierestä lähes aina löytyy, jos ei ihan aina, niin melkein, niin The Intelligent Investor. Tästä kirjasta ihan sijoittamisen perusteoksi osa on varmasti lukenut, osa ehkä ei vielä. Toivon, että kaikki lukee. Käytännössä Interest-sijoituskoulu muuttuisi tarpeettomaksi melkeinpä, jos tämän omaksuisitte täysin. Kirja alkaa olla semi-iäkäs jo, mutta siitä huolimatta edelleen täysin ajankohtainen. Tämähän on Benjamin Graham, on sellainen arvosijoittamisen isänä pidetty henkilö. Arvosijoittaminen on ehkä käsinyt viime vuosi vähän kolhui, koska se on jäänyt huomattavasti jälkeen esim. Kasvusijoittamisesta, mitä tuottoihin tulee. Mutta nämä perusideat tässä kirjassa siitä, että ei hätiköidä ja tutkitaan ne firmat kunnolla ja hajautetaan kunnolla ja ei makseta liikaa osakkeista, niin ne ei ole muuttunut mihinkään. Siitä puheen ollenkin kirjassa esitellään tosi tärkeä konsepti, nimittäin turvamarginaali, ja siitä mä aion puhua tänään iltapäivällä sijoituskoulussa vähän tarkemmin. Lyhyesti turvamarginaali käytännössä tarkoittaa sitä, että jos osakkeella on joku arvioitu oikea käypä arvo, tästä ollaan puhuttu aiemmin sijoituskoulussa, jos käypä arvo hämmästyttää, niin käykää katsomassa. Ja sitten tietysti itse osakekurssi, joka yleensä tehokkailla markkinoilla heiluu aika lähellä tätä oikeaa arvoa. Turvamarginaali on yksi sitä, että ette suostu maksaa siitä osakkeesta käypää arvoa, vaan vähän alemman arvon. Se jättää teille niin sanotusti sen marginaalin. Se on vähän niin kuin keksin aamulla heikon analogian, kun kävelin töihin. Että se on vähän niin kuin turvaväli ajettaessa. Että jos te ajatte ihan kiinni siinä edessä ajavassa autossa, niin jos sattuisi edessä jotakin, niin teidän reagointiaika on todella lyhyt ja silloin te oikeastaan olette aika riskialttiissa asemassa siinä perässä tulijassa. Mutta jos te pidätte kunnon turvavälin siellä omalla autollaan, niin silloin teillä on aikaa reagoida ja todennäköisesti jos kävisikin huonosti, niin te säästytte sitten isommilta vahingoilta. Ihan sama periaate siis sijoittamisessa. Hyvä, nämä tuli nyt tälleen rykästyä hieman aamujumisesti. Tänne nauttii vielä yhden kupin kahvia lisää. Kaikille oikein kivaa päivää. Käykää tsiikaa tätä kirjaa, jos et ole vielä lukenut, ja nautitaan sitten sijoituskoulusta iltapäivällä. Haluan vielä muistuttaa, että perustettiin eilen Juun kanssa Facebookiin osakesijoittamiseen keskittynyt ryhmä. Eli tässä ryhmässä on idea, että puhutaan pelkästään osakesijoittamiseen tai sitten markkinoihin liittyen. Facebookissa on myös muita sijoitusryhmiä, kuten sijoituskerho, jossa puhutaan sitten sijoittamista yleensä vähän laajemmalla konseptilla, ja siellä jaetaan niin kuin sijoitusneuvonankin kaltaisia vinkkejä. Tässä meidän ryhmässä idea olisi jakaa kyllä ideoita ja puhua, mutta sitten osakkeisiin keskittyen. Tervetuloa mukaan sinne meidän kanssa möyhäämään. Hyvä, palataan tänään vielä astialle myöhemmin sijoituskoulun merkeissä.